Jännä juttu, kun tapaan yritysjohtoa, aina kuulen, että on liikaa töitä. Mikä on tämän ilmiön juuri syy? Pohditaan sitä hetki yhdessä. Sehän on selvää, että asiakkaiden hyväksi voi tehdä montaa eri asiaa ja sisäisesti viilata prosesseja. Eli töitä on vaikka kuinka, mutta haluaako asiakas niistä maksaa? Pitää keskittyä siihen ytimeen, joka tuottaa hurjasti arvoa, paljon enemmän kuin mitä se maksaa. Kyse on tietenkin priorisoinnista ja priorisointitaidosta. Mikä on se ydin, johon pitää fokusoida? Olen hurjan innostunut johtamisesta digitaulun avulla, siis siitä, että tehdään läpinäkyväksi koko työpaletti digitaululle. Silloin näkyy, jos yhdellä ihmisellä on 17 isompaa hommaa, ei siitä synny tulosta. Näkyykö teillä tavoitteet ja työpaletti läpinäkyvästi online? Mitä mieltä olet? Onko tässä mahdollisuus vai ei? Fokusoidaanko strategian kannalta oleelliseen?